Millä fiiliksillä festareissa? Tosi hyvät, että tää on nyt 7. vuosi kun täällä on. Ja tänä vuonna otettiin noin Priority-liput kanssa. Täällä on aina hyvät menot. Kotiteollisuus, sitä ei ole tullut ikinä nähty livenä. Joo, se on kyllä siis teininä joskus kuuntelin sitä, niin nyt se on kova nähdä kyllä livenä. Ehkä Whisperedia. Mä oon avoimin mielin. Kaikki otetaan vastaan mitä tulee. Laitetaan se hiki valumaan! Meillä on tässä Raijoy Chocolate Raipuff. Toimii, kyllä. Ja tää toinen on... Oho! Okei. Ensimmäinen taisi olla 10 kävin täällä näin ja yksi poso on jäänyt välistä. Muuten on ollut joka vuosi. On siis paras festari olla töissä, koska kaikki on niin mukavia. Fiilis on paras. Ei kakkona paras. Hyvä fiilis. Känni päälle ja uuteen nousuun. Ensi vuonna vedetään taas!